Kameralla oli just edellinen kuva, en saanut tosta sun pienestä horjahduksesta. Eikö se oo helppoa? On niinku helkkari helppoa. Kato tuota tuohon suuntaan lähdetään askeleen. Tuotila perkulle ei herättänyt yhtään, jos lähti 10 kiepin jälkeen. Nyt suoraan vaan. Saako se reen? Ai kauheeta. Pysty. Noin, sillä niin. Nyt jaksaa. Nyt tuli 10 Mikä hilipan pippa se sieltä juoksee? Äkkiä se menee pois kyllä sitten, kun on Joo, kävi kerran turvalla, että se ei ole nousee. 1, 2, Ei toi pysty edes pyörimään. 3. Pää kiinni siihen keppiin. 4. Ei sit huomaakaan, kun pää nousee. 5. Ei, helvetti. Päätä vaan siihen keppiin! Pää rupee maailma pyörimään. 10. No ei kun meno! Ota keppi vaan. Paljon hienompaa keskimäärin kun ite pyörii tossa, niin kattellaan näitä muita. Ai kauheeta.